Welcome to Isaac and Dennis Airport. It's Ryan for her. What's your flight? Dog. Castel Holy Faith. Mä haluaisin kyllä mennä sinne Lontooseen, koska se on niin historiallinen kaupunki ja vaikka siellä on kaikkea kivaa nähtävää ja niin voisi olla pari yötäkin siellä, että olla pidempäänkin siellä pari yötä ja tulla niinku pois seuraavaan. Lähteekö 15 yli? Lähtee. Ja siihen me piti tähdätä. Kaste. Sieltä tulee kaksi hissiä yhtä vastaa. Mä lupasin kävellä sinne. Sinne kävelee 20 minuuttia. Ja nyt kun me päästään junaan, niin me ollaan 33 ollaan siellä. 33 ollaan Malmikartanossa. Kastelhall. Siellä se seisoo se ylä.
Kaksi viikestiä peli. Ja 3 minuuttia hii. Mennään eteenpäin. Mennään tuonne. Tästä kohdasta aivan täydä. Tästä kohdasta ei ole mihinkään. Toi on tyhjä peikki. Toi on tyhjä peikkirivi. Toi on tyhjä peikkirivi. Täällä on tyhjiä peikkejä. Täällä on tyhjä peikkirivi.